tässä on Hätälältä kalakasvispyöryköitä. Saatte maistaa pienet snackit tästä tänne veneeseen. Hienoa. Maistetaan. Ja tervetuloa seuraamaan nyt toista jaksoa meidän kalastusohjelmaa. Ja Inkoosta lähdettiin liikenteeseen, ollaan tultu pitkä matka tänne Tammisaaren puolelle. Ja 6 venekuntaa kalastaa. Ja ahven on tämän päivän teema ja katsot ohjelmaa Predator Masters. Ja nyt me ollaan Okuma-veneessä, tässä on 2 kovan luokan kalamiestä. Ja te saitte 43-senttisen ahvenen viime jaksossa, niin mikäs tähän kakkosjaksoon nyt? Jatketaan samalla mallilla vai vielä isompia? Ehdottomasti ja isompia tarvitaan. Mites tekniikat? Tuleeko mitään muutoksia tähän iltapäivään? Nyt paistaa itse aurinko. Onkohan kelikin menossa myös vähän parempaan suuntaan? Joo, kyllä se tää ahvenen kalastukseen ilman muuta nyt odotetaan. Toivotaan, että tuo tuuli pikkasen laantuisi ja aurinko tulisi tuolta, niin mä uskon, että se aktivoi myös ton ahvenen. Niin kyllä me isompaa lähdetään hakemaan, että meillä on vielä petrattavaa. Ja tänä vuonna meillä on myös teemana ruokaa saaduista kaloista ja näyttää hyvältä. Siellä on paljon semmoista 30-35 senttistä kalaa sumpuissa, että päästään syömään hyviä ahvenfileitä illalla Skolassa. Kerrataan tulokset. Shimano Hummingbird johtaa 175 sentin tuloksella. Yleiskatsaus näyttää tasaväkiseltä. Ruodon 45-senttinen ja Okuman 43-senttinen ahven voivat osoittautua ratkaiseviksi, sillä ne ovat reilut 10 senttimetriä pidempiä kuin päivän keskiarvo. Isoimman kalan pisteessä ruoto on nyt vahvasti mukana, mutta kisa on vielä 4 tuntia jäljellä. Tervetuloa kakkosjaksoon. Me jatketaan samalla taktiikalla, että vielä tässä auki poukamassa pyöritään ehkä tunnin verran ja ollaan johdossa, mutta se ei tule riittää tälle päivälle, ei sit mitenkään. Niin pitäisi saada muutama nätti 40 tästä kaiverettua. Senttikamppailua, 10 senttiä ollaan kädestä. Nyt palattiin tähän meidän ensimmäiseen spottiin tai tähän alueelle. Ja ollaan loppuaika tässä, nyt hinkataan tätä aluetta. Okay, so after the lunch break here, we go a little bit more shallow now to check it out if we can find some bleak here and some bigger perch. But the thing is that it's really windy right now. It's not easy. Sanotaan 3-5 luokkaan olevia ahvenia tarvittaisiin kylkiäisiksi sille isolle, mutta tietysti otetaan mielellään isompiakin vastaan. Mutta tarvitsisi saada lappu täyteen vähän paremman kokosta, niin saataisiin vähän eroa siihen porukkaan, kun sen verran tiiviisti siinä on kaikki joukkueet pienen eron välillä. Niin. On mahat täynnä. Nyt voi alkaa onki. Esitellään yhteistyökumppanit 2026. Ruoto, Suomen suurin metsästys- ja kalastusliike. Veho, liikuttaa kestävästi. Hätälä, pohjoisen rehti kalatalo. Yeti, built for the wild. Kano, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Tuolla vasemmalla edessä näkyy Okuman joukkue, niin he on tämmöisen isomman Rehevänlahden niin itse asiassa hyvin reunassa. Eli todennäköisesti kalastuksessa jonkun verran painotetaan ihan suoraan vidan ja tuon kaisalla niin tyngästä kalastamista. Millaista settiä suosittelisit Okuman valikoimasta tämmöiseen ahvenen kalastukseen? Eli sieltä Okumalta löytyy se Predator Masters-sarjan ne vavat, niin ne on semmoisia kevyemmän painoluokan vapoja, niin niillä mahdollistaa mitä tänäänkin on nähty paljon modernimman, eli vaappujen heittämistä, kevyitä jikipäitä. Ja siihen tuommoinen Okuma Seimarkella, joka on kompakti, niin se setin kokonaispaino pysyy tosi maltillisena, niitä on tosi miellyttävä käyttää täällä näin. Niin sieltä löytyy kyllä suoraan aseet tämmöiseen isomman ahvenen tavoitteluun ja saalistukseen. Siinä näkee vähän kuin Salvatore uittaa, eli sielläkin on hyvin selkeästi tuommoista vapaa-uittoa. Ja nyt se on keulassa siis kala kiinni tällä hetkellä. Ei varmaan hirveän iso, mutta näyttäisi, että joku sieltä nousee. Aika pieni ahven tuli, joo. Luotetaan vielä tähän hetken aikaa ja sitten siirrytään tonne sisempään, vähän tyynempään. Edelleen tää tuuli on aika kova tässä. Tässä on hyvät vitapuskat, minkä suojiin kala pääsee.
Kunnon vauhdissa heittää. Molemmilla. Jannella on parempi. Mä ajattelinkin, että siinä alkoi vähän niinku... Saattaa ehkä, en tiedä, tuleekohan siitä mitään parannuksia. Voi siitä ehkä... 3-2 se. Joo. Heitetään se tonne mikä sumppuun. Tässä on sen verran rajusti nyt kalaa, niin se myös vähän rauhoittaa parvea tähän meille ympärille. Niin pistetään sinne ja jatketaan kalastus. Yeah, I lost it. Oh. Whew. One perch for the camera guy. He nibbled it like 10 times before I could hit it. Come on, I want it back. Oh. Yeah, small one. We need the bigger ones, but still, they're biting even after lunch. Oh, now it's better one. Yeah. Ah, I lost it. Oh, I have another one. I think there's a school now there behind. They're biting really hard now. I had one better one. This Straight is back. Huh? Straight, almost, little bit left, but it was a good one, the previous one. Et siinä on iso syöttikalaparvi. Sitten meillä on pikkusen ahvenia siinä lähestöllä. Totta kai haluttaisiin enemmän ja isompia ahvenia, mutta toi on nyt se mitä on, niin tuossa koitetaan ja tuollakin näkyy kuitenkin selkeästi varjoa sitten vielä, että siellä on kyllä tavaraa, niin kokeillaan siitä sitten. It's a really big school on the other side now. Is it better? Not really. Might be 1 centimeter. Yeah, Looks like. that could be. Looks like 32. Äsken tuli vähän parannusta ja nyt Big Jig Spin, eli tämmönen spinteili viehe ja tosiaan tässä on muutama iso etu ehkä johonkin muihin markkinoilla oleviin, eli tää heiluttaa tätä runkoa enemmän, että se ei ole pelkästään se, että lippa pyörii. Ja sitten tätä ei saa oikeastaan niin kuin millään meneen, kuinka nyt sanotaan, tangeliin, sotkuun, mitä se on suomeksi. Niin siinä on niin kuin hyviä puolia. Tuo muoto pitää sen, noi ei pysty meneen tuolta sotkuun ja muuta. Ja ollut kyllä tosi tehokas. Et tulee uudet hienot värit. Ei muuta kuin tsekkaa ruodosta sitten ensi kauteen. Siellä on tosi pyytäviä värejä. Syksy on vähän myöhässä tänä vuonna ja vedenlämpöt on vielä pikkusen korkea. Sen takia ahvenet on nyt matalassa myös. Tää on vielä vähän niin kuin kesäkalastusta periaatteessa. Ainakin veden lämpötilan puolesta. Eikä kelikään nyt mikään kylmä ole. Vähän sateinen, niin... Nyt on. Saattaa olla. Flippaan. Ota. Oo se. Siinä ja siinä. Se on eksentti. Se on korkea. Mun mielestä se on korkea. Ei mullakin on. Tää ankuri täällä. Noniin, sieltä tuli heti. Olisi pikkasen pienempi, niin pistetään kaveri takas. Nopeasti vaan. En tiedä, siinä ja siinä. Siinä. 3-2. Ei. Näkyy sitten niin sanotusti luonnon merkkejä. Näkyy, kun ahvenet ajoi pintaan. Tästä on vielä joku ehkä 30-35 metriä matkaa sinne, missä sitä ahventa näkyy. Selkeästi jahtas salakkaa tuohon pintaan.
oltiin vähän niin kuin menossa vasta sinne, niin tuossa matkalla jo rupesi tulemaan noita ahvenia. Ihan mukavia parin sentin parannuksia saatiin siihen 2 peräkkäin. Jäätiin nyt tähän parkkiin vielä, että jos saatais vielä lisää. Janne sieltä saakin kala. Hyvä kala. Tai kohtuullisen hyvä, kyllä. Västä. Sieltä. Hyvä Janne. Tää on hienoa tässä sokkokalastuksessa. Tommosia niinku pieniä juttuja näkee, että salakat hyppii pintaan sinne ja heti rupeaa tapahtumaan aktiivista kalaa tontilla. 5, 3, 6, 3, 7. Ei. Nyt on. Jos on ahven, on hyvä. Nyt on parempi. Nyt on paino. Jos on ahven. On. Nyt on. On jees. Ei! Saatana. Se oli parempi. Ahve. Hyvä Kalle. Oli just sanomassa, että kohta ollaan mestoilla takas. Hienoa. Sieltä taas kränki. Kaivo. Hieno ahve. Se on kans lähellä 40 senttiä. Ne on sen verran luihakan mallinen. 40 taas. Hieno ahve. En tiedä miten noi niinku surffailee tässä. Niin. Että onko ne just ollaan ykkösiä ihan siellä täällä vai onko niitä joku nippu ja sitä yksi vaan irtaantuu siihen vai? Se pääsee. Kyllä hyvin vielä olla aika ykkösiäkin kyllä vielä. Ei niinku hipuakaan sitten siitä sen jälkeen kun yksi tulee. Tuossa veneessä on, siinä on 2 matalavesiankkuria, eli nuo talonit tuolla perämoottorin vasemmalla ja oikealla puolella. Sen lisäksi sieltä löytyy uusi Instinct keulasähkömoottori ja siellä on uusimmat niin Hummingbirdin Explorer-näytöt. Ja sen lisäksi sieltä löytyy modernit litiumiakut ja niiden toi moderni välilatausjärjestelmä. Eli käytännössä niin kauan kuin polttoainetta löytyy myös virtaa veneestä. Garmin tuli nyt tälle samalle alueelle, missä on Shimano ja Ruoto. Ilmeisesti, kun ne oli saanut isoja kaloja, oli 45 senttiä ja 40 senttiä, ne tuli tältä alueelta, niin Garmin totesi, että parempi tulla näille huudeille. Se on hyvin todennäköinen taktiikan vaihto, eli ollaan nähty kilpailijoilta, että heillä on kovia suorituksia aamupäivillä. Ja nyt tullaan myös niin sanotusti samoille apajille etsimään. Toki tämä isompi alue, niin tämä kestää hyvin sen 3 kalavenettä päivän ajan. Ja mitä tulee Shimanosta mieleen, niin niillä on kova luotto tähän ja ilmeisesti koko päivän aikoo olla samalla paikalla. Nyt Mujuna on vähän vaihtanut taktiikkaa, siellä avokelalla heitetään ja kovasti nypytetään jotain pientä. En tiedä, olisiko sitten menty jigipuolelle. Ainakin Tärppisellä oli tällä hetkellä. Ei nyt heittoetäisyyden päässä, mutta 2 heittoetäisyyden päässä on noin Garmin ja näyttää aika sama tekniikka olevan, millä tikkannut tuossa kärjeskallasta, eli avokelalle tolleen vähän alaspäin jerkkaa, tai taitaa nyt oikea termi olla, että twitchaa. Tässä nämä etäisyydet ei toki tuota ongelmia, kun kaikki tuntee toisensa ja ollaan vähän tälle omalla kaveriporukalla kallassa, niin täällä voidaan vähän mennä lähemmäksi toista venettä ja heittää vähän jerryä siinä samalla ja kysellä kalakuulumiset. Olisiko siellä äsken näkynyt joku lippakin tuolla heitettäessä, mutta tämmöisellä avokelaseteillä heitetään jigiä, katkonaista uittoa ja jonkun verran myös tuota vapaa-uittoa, eli twitchaamista, mikä tuntuu olevan aika yleinen teema tänään tämmöisessä matalan veden kalastuksessa. Täällä tultiin Garminin veneeseen nyt ja te olette siirtyneet tälle samalle alueelle, missä on Ruoto ja Shimano. Tulitteko sen takia, kun kuulitte raportissa, että täältä on tullut muutamia isoja kaloja? No, se on yksi osasyy, mutta meillä on tuolla toisessa paikassa kaikki mestat sellaisia, mitkä oli tuulen alla. Ei me pystytty kalastamaan siellä eikä se vahvennut sellaisessa tuulessa. Haluaisitko vähän esitellä, että millaisilla uistimilta olette nyt saanut kaloja? Olette kuitenkin löytänyt semmoisen hyvän niin sanotun suojakortin. Joo. Siinä tuli ihan heti aamusta, oltiin itse asiassa tässäkin paikassa ja saatiin vaapuilla kovaviehelle, Tikkanen heittää jigiä. Sitten kun mentiin hakemaan tuolta
toisesta paikasta, mihinkä ne joututtiin tuulen takia vähän evakkoon, niin siinä oli semmoinen vartin rako, kun ei niin kovaa tullut ja saatiin varmaan kaikki kalat siihen, että Tikkanen otti Mikados Parkilla, eli tollasella 353 värikoodilla 7-senttinen sparkki. Miten te olette hyödyntäneet teidän elektroniikkaa, vaikka nyt ei liveä käytetä? Tuossa kun kalastelit, niin mä kuitenkin katsoin, että sä vähän väliin katot kuitenkin tätä näyttöä. Joo, mä katon näyttöä käytännössä sen takia, että mä pyrin vähän kattoon, että minkä verran nousee se vita tai se levä sieltä pohjasta. Että se vaikuttaa mun viehevalintaan ja mun uittoon. Se, että onko se 2 metriä, 2,2 tai 2,5. Mä tiedän suurin piirtein rytmittää sitä uittoa, että se koko ajan pysyy siinä yläpuolella. Ja myöskin se, että mä saatan vaihtaa viehettä, jos mulla on vaappu, mä tiedän, että se menee 2,5. Ja vettä on vaan, vesimassaa vapaata on 2,2, niin se on niinku tekemätön paikka. Tai mä pystyn onkin se niin, että mulla on vapaa ylhäällä. Joo, eiköhän tää paikka nyt ole kalastettu sen verran tarkasti ja ei ole saatu tästä nyt parempaa, niin meidän on nyt vaan pakko ottaa pikku siirtymä, vähän sisemmäs, vähän erityylistä paikkaa heittämään, että täytyy vaan uskoa, että sieltä saadaan parannuksia. Tästä on parempia kaloja tullut, mutta tiedetään, että sielläkin on hyviä kaloja. Hyviä kaloja ollaan saatukin siitä muutama tämänhetkistä korttia parantava kala. Mennään kokeilemaan sitä, mutta otetaan pikku siirtymä tosta. Joo, mulla on settinä nyt tässä tällainen jäsen PP Perts, eli 5-25 grammanen ja 205 senttiä pitkä vapa. Tää on siihen 100 hintaluokkaa hyvä vaihtoehto. Tää pystyy jigaamaan tässä tunnokkuutta sen verran, että tuntuma pysyy jigiin ihan hyvänä. Ja sitten itse tykkää käyttää tätä tälleen niin kuin myös vaappojen heittoa. Tää on mukava vapaa, kun tässä on semmoista pehmeyttä. Että täällä on kiva heittää noita kovavieheitä, joissa ei ole välttämättä niin paljon painoa. Oikein pätevä keppi tuohon 100 hintaluokkaan, jos etsii ahvenvapaa, niin kannattaa pistää korvan taakse. Ja kelana mulla tässä on nyt uusi naski. Tulee varmaan 2026 markkinoille tai 2025 syksyllä. Tätä on paranneltu taas entisestään tätä vanhaa hyvää naskia. Tässä on nyt yksi laakeri enemmän Infinity Drive ja mitähän kaikkea hienouksia tähän oli lyöty lisää. Ja myöskin Stellasta tuttu toi siiman ohjain tossa. Tommonen pikkuinen lappu, joka estää sitten semmoista niinku löysän siiman muodostumista tohon puolelle. On hyvä kela. Molemmat on 100 hintaluokkaa. Että 2 saalla saa jo ihan tämmösen setin, jolla pystyy kisoissakin kohtalaisesti pärjäämään. So we came back to the shallow waters here, to the weeds, and I changed back to the big hula chatter. So this was, in the morning, this was the only one actually that we got some fish here, but somehow it seems like the bigger birds here on the shallows, the bite's totally off. We can catch some small ones, but we know here is a bigger ones. We had a little bit pre-fishing here and we got a couple of really nice ones here, but they somehow, I don't know, is it like the weather because it's changing so rapidly all the time? So maybe the bite is like totally off here on the shallows. So we see. We tried another spot still where we have a lot of bleak. It's a lot of bleak, so that's a good bait fish for the bigger birds also. So we still try that one and we'll see, hopefully. We don't need many, couple of big ones. That will do. Right stop, don't do it. Oh fuck, it's bleak everywhere and now it's muddy. What The talon. What to Look at the bleaks. They're everywhere. You see them? It's like thousands. Yeah. Better? No, a little bit better. Yeah, it's better. But they are here somewhere. We need to make them bite. Could be 1 centimeter. Or could it? Yeah. It could be. Yep.
they had much more red fins in here. Yeah, it's totally different looking perched here. Different species. Tultiin takas tähän paikkaan, missä Salvo sai sen 43 senttisen, et kun meillä oli useampi tälli, mulla oli pari tosi kovaa tälli, sit Salvo sai kovan tällin ja ristittiin ne hauiksi, kun ne oli niin kovat ne tällit, mutta ne taisi ollakin ahvenia, et siinä oli useampi varmaan sellaista samaa kokoluokkaa, niin nyt me toivotaan, että jos paikka olisi vähän rauhoittunut, niin saatais vielä joku sieltä ottamaan. Ja mä laitan vähän isompi viehe. Toi Extreme Maverick. Sama väri kuin toi Shadow Rapshad. Se toimi äsken, mutta pikkusen isompaa. Tälläkin on tosi hyvä akeva huinti. Mulla on Sufix 832 siima. 0.12 taisi olla. Se on ihan täydellinen tähän hommaan. Itse käytän Suffixin Matrix Prota ja kans 0.12. Eli ahvenen kalastuksessa voisi käyttää pikkasen ohuempaakin, mutta kun me kalastetaan tällaista aika ryteikköistä ja just niinku välillä kaislas kiinni, niin saa ne vieheetkin sieltä irti, että tää riittää tähän, että tää ei ole mitään finesse-kalastusta. Eli tavallaan etitään aktiivisia kaloja, jotka tulee vauhilla, et ne ei ole sellaisia, mitkä pitäisi niinku uittaa jigiä suuhun. Ei, se oli parempi. Se oli parempi ja pyörteet. Se oli parempi. Ei, nyt on parempi. Se on huonosti kiinni, Salvo. Äkkiä. Yes. On parempi. Mä kuolin, mutta mä sain sen. se oli just siinä, missä oli se tälli. Tonne me vaan perälle. Joo. Heittää. Tossa. Joo. On. Tää on pikku parannus. Ei mikään älytön, mutta jonkunlainen. Eli siinä taakse? Joo. Vähän valuttiin siihen päälle. Joo. Sentin parannus taas, 33 senttiä. Shadow Rapshadilla. Edelleen vaappu. Toimittaa. Iltapäivän etapista on kalastettu 2 tuntia. Ruodolla kortti näyttää todella hyvältä. Muut ovat lähes tasalukemissa. Senttipeliksi menee. Tässä kun katsoo tätä aluetta, niin aika tämmöistä niinku vähän ikuisuuskaisikkoa, että se kala voisi olla melkein missä vaan, niin onko tässä sitten mahdollisesti joku juttu tässä kohdasta kalastaa vai onko se, että he vain driftailee tätä niin pitkin tätä kaisikkoa? Todennäköisesti vähän yhdistelmä kumpaakin, eli jossain kohtaa se työ on tehty, eli ollaan heitetty tätä ikuisuuskaisikkoa, mutta on sitten löydetty, että esimerkiksi tässä paikassa on tietynlainen tai eriävä muusta alueesta kasvusto, joka sitoo ahventa paremmin paikalle. Just tää kohta on se paras paikka. Joo, no mä sanoisin sillä, että tämmössä paikka, totta kai jos sä menisit ja kampaisit niin sieltä varmasti saa jonkun reunasta. Tää niinku eroo selkeästi, että tämän kohdan jälkeen tässä on ihan tasainen pohja, ei ole mitään. Muuten tuolla on niinku semmoista liian tasasta viittaa, mutta tässä on sitten, mä en ole erityisasiantuntija, mitä vitatyyppiä, mutta tässä on semmoista niinku tiheämpää vitaa, missä se salakka tykkää olla. Se on paremmin suojassa siellä ja muuta, että semmoista tosi paksua, mikä jää sitten heti uistimiin, jos liian syvältä, niin tää niinku pitää sitä salakkaa. Ja se on kuitenkin, se salakka on niinku selkeästi mun mielestä se juttu, että ja tää on hyvä vinkki tosiaan kalastajille, jotka hakee sitä ruoka-ahventa, eli tällaisista paikoista löytyy sitä 25-35 senttistä tämmöistä hyvää ruokakalaa, mitä te olette saanut. Ja te olette ilmeisesti ottanut muutamia ylös sitten illallista varten myös. Joo, aina tosiaan niin kuin hyvä koko. Tuossa jossain kohtaa päivällä käytiinkin jo vähän läpi, niin se 30 senttiä on omasta mielestä niin kuin ehdottomasti paras ruokakala koko ahvenen. Se on helppo vielä fileroida, siinä on riittävästi jo lihaa luitten ympärillä ja muuta. I've noticed that earlier seasons you have using your rod a lot to give a kind of movement for the lures. What about this one? Are you just reeling it in steadily or how does it work? I really want to move it, but they have been so slow today. So I'm trying to do as little movement as possible now because they really want to just really not doing much at all, just vibrating like this over the weed bed. Of course I want to stand here twitching it because it's much more fun, but they are a little bit picky now, so try to just give it as much time as possible in the strike zone for them.
Eli otetaan nyt näitä vieheitä vähän, mitä on käytettykin tässä tänään. Eli tässä on täällä vähän matalammassa, niin tässä on meidän ensi kauden superuutuus, mikä on täysin erilainen kuin mikään muu ahvenviehe tähän mennessä. Tässä yhdistyy mun mielestä vähän niin kuin jikin ominaisuudet, bladein ominaisuudet, oikeastaan vähän vaapunki, eli tää on tosi monipuolinen. Vähän silti samanlainen kuin spintaili, koska täällä pyrstössä on tää, mikä aiheuttaa uinnin. Tän nimi on Buster Twerk, koska tää twerkkaa tätä takalistoa tällä tavalla. Ja se on painotettu niin, että se tietysti tekee sitä pientä tasasta tiheätä liikettä, mikä on aina ahvenelle hyvä. Sen lisäksi tämä runko sitten elää itsessään vähän niin kuin vaappu. Se saattaa välillä vähän näyttää vattaa, potkasta vähän kyljelleen ja mennä siitä eteenpäin. Laitettiin vähän semmonen all-in, niin tässä on ollut muitakin saajia. Tässä on ollut paljon isoa kalaa joskus. Ja meillä on nyt ajaa 1,5 tuntia kisa-aikaa jäljellä. Niin jäljeltä oli yksi paikka, mihin ajateltiin tulla, mutta aika moni jäi tähän, niin mentiin eka muille. Katsotaan nyt, jos tästä saataisiin sitten se tarvittava parempi kala. Ruoto otti näköjään siirtymän tästä useampi 100 metriä tonne lähemmäksi sitä kanavaa ja sieltä on aikamoinen rintamakin tulossa, mutta ne onnistu saamaan nyt kuitenkin 40 senttisiä ja 37 senttiä ahveneet. Ne oli pois tästä alueelta, missä on hakattu aika paljon. Niin luuletko sä, että sillä on merkitystä, että otetaan vähän niin kuin uusi alue, mitä lähdetään kalastamaan? Joo, eli tässä alueella, kun on pyörinyt nyt 2 tiimiä, nyt 3. tiimi, niin he hakee vähän nyt uusia kulmia, todennäköisesti vähemmän hakattuja paikkoja, jolloin se kala on ehkä vähän aktiivisempaa, ei niin varovaista. Toki tuossa semmoinen pieni muutto, että tuossa on tommoinen kanava, joka puskee sieltä kautta vettä tänne sisään, niin se mahdolliset ravinteet sun muuttua sitten ehkä syötäväkin ahvelle, minkä takia niitä löytyy myös sieltäkin päin. Shimano sai jonkun kalan, mä katsoin aika kovat pärskät siellä aina kyllä, en tiedä oliko sitten hauki, mutta ilmeisesti haavi käy ihan edelleen sen veden vieressä molski, mutta se taitaa olla kuule hauki, koska sitä ei oteta haavia. Olisi ahveneksi ollut melko iso kala. Kyllä, uskon, että se on hauki, muuten olisi riekkinä aika lujaa haavin. Nyt on riekki siellä kala. Et siellä on hauki kiinni mujusella ja riekkisellä on joku kala tuossa takana. Kohta nähdään, onko se riittävän iso. Ilmeisesti aika pieni kala jo siinä plaanissa tulee pinnassa, että ei ole riittävän iso kala, että parantaisi helkorttia. Mutta hyvä tilanne, molemmilla kalat kiinni siellä ja actionia veneessä ainakin. Täällä löytyy hauki, lahna, turska, seiti, lohi ja kirjolohi. Melko herkullista. Se on komea. Se tulee kyllä pitää. Kala. Saattaa olla parannus, jos ei ole pikkuhauki. Wall Street riekkinen. Kyllä. Otako haavi vähän lepäilee? Joo, siellä on triggered vitsi. Oh yeah. Tässä on nyt vielä tällaiset PKK UV-koukut, niin näkee mihinkä ahven tähtää. No ei tää riittää, tää on kans 3-1-3-2 sitä luokkaa. Mä pistän pois. 3-1-3-2. Niin pieni. Joo. Näytti paljon isomman. Onko se hyvä? Nyt saattaa olla hyvä. On se iso. On se hyvä. Vasemmalla. Aha. Täältä puolelta. Jes, hyvä mujuu. Ehkä se vähän parantaa. Fucking yes. Sun verran olla. Ehkä 3,7 olisiko. En tiedä. Mitataan kohta. Olis. Hui, meneekö? Missä siellä on? Tiki. Mulla oli varmaan 4-5 ahven perässä. Oliko?
Se oli joko säyne tai 4-vitonen ahven. Se oli tämän verran pitkä musta selkä, eikä ollut hauki. Haavimies valmiin. Tiukka tälli. Luulen, että on hauki, mutta on valmiina. Mä nähnyt jo. Vituisohven. Haavi. Hiljaa. Tuolla porukalla 50 kala. Ihan järkyttävää. Kato, tossa, kunnon möyhennys. Niin on. Heitä se. Luulisi jäädä. Joo, mulla on jo, mutta heitä sä sen perään. Tää on tässä. Niin nyt ne tuli tänne. Joo. Better? Feels big one, yeah. Coming under. No. It's a pike. Small one. Edelleen se 46 senttinen olisi nyt se tavoite, että saataisiin vielä se ekstra piste. Ihan järkyttävä ahven. Ei juman kautta mikä kala. Tuu vähän, ettei Shimano näe. Hauki. No siis, voit kuvitella, että luulin. Vielä kun se meni sinne ryönään, niin pitää olla aika hiljaa, mutta 48 senttinen ahven. Aivan järkyttävä kala ja se painoi sinne ryönään pohjaan. Mä luulin ihan, että se on hauki, mutta välillä se tuntuu ahvenelta. Mä sanon Tikille, että ota nyt haavi kumminkin. 48. Päästetään tää takas. Nyt Tiki saa vähän blokata, ettei kukaan näe. Missä Shimano? Tältä puolelta. Sinne meni. Mä justiin sanoin Tikille muutama heitto sitten, että tuossa mä sanoin Tikille, että mulla oli aivan järkyttävä ahven perässä. Mä en tiedä, oliko se säyne vai ahven, kun näin pitkä ja musta selkä tuli, että se ei ollut hauki. Jatkettiin vaan tässä. Hei! Saat kunnion laittaa missä se menee boksi? Joo, meillä on tämmönen scoreboardi. Nyt sä oot aukosta sen. Garminin scoreboardi. Aina kun päivittää, niin saa ottaa alimman pois. Sitten saa kirjata uuden kalan tuloksen ja sitten saa ottaa kourallisen karkkia. Kyllä minäkin saan nyt ottaa tosta asti. Mutta tiedäksä mitä? Ai Hei, kalasta. Joo. Näyttää hassulta, mutta loppujen lopuksi aika simppeli. Elikkä normaali 7-grammanen tungsten cheburaska. Ja siihen mä oon laittanut koukun. Ja se on tärkeää, että kun mä oon laittanut sinkkukoukun tohon, niin mä oon laittanut tommosen Mikadon Big Eye-koukun, eli se pääsee niinku elämään tossa tosi hyvin. Siinä on saira, 10-senttisenä, oksennuskalaväri. Ja sitten erikoisuutena, niin mä oon laittanut tohon etulenkkiin tommosen pienen chatterbladein. Näitä pystyy irrallisena ostamaan jostain tämmöistä vieherakennuskaupoista, mutta jos joku haluaa tällaisen rakentaa, niin täytyy muistaa se, että tommosen cheburaskan saa auki vaan niin kuin periaatteessa yhdestä suunnasta vetämällä aina, eli tänne taaksepäin. Ja nyt mä oon laittanut ton chatterbladein, kiinnittänyt sen, niin tää umpinainen lenkki tulee tuolta. Niin tää Offset Big Eye-koukku, mä oon ihan inasen taivuttanut sitä auki, pujottanut sen tohon ja painanut kiinni. Sillä tavalla tällaiseen saa rakennettua.
Ja tämä on siinä mielessä hyvä, että se luo tosi paljon niin kuin nostetta, että mä pystyn kalastamaan tällaisessa metrissä, mutta kumminkin hitaasti. Se on tärkeintä, että noille isoille kaloille, että se on hidas se viehe, semmoinen aika laiska uintinen, jaksaa käydä sen ottamassa. Mutta se, että kun on matalaa. Mä oon yrittänyt vaapuilla kalastaa, mä en oikein saa niihin osumia. Tai saa, mutta se on väärän kokosta. Sitten mä kokeilin tätä ja ainakin tähän mennessä kisahistorian suurin ahven. Aika hyvää tekee. Ei niin kuin henkilökohtaisesti myöskin meidän kortille ja kisaa varten. Olisin positiivisesti yllättynyt sen joukkueen puolesta, jos joku ottaa tosta isomman vielä. Shimano teki aika rohkean liikkeen ja lähti sieltä parhaalta alueelta, mistä on nyt tullut ne isoimmat kalat ja otti siirtymän. Tuli ihan erilaista paikkaa kalastaa, tälle tuulen alla oleva tämmönen Kaislikko Lahti, melko urbaani paikka. Joo, eli tässä on hyvin erilainen paikkaprofiili. Siinä on yhtäläinen tekijä, että se on matalaa vettä, siellä on kasvustoa, mutta tosiaan ison veden äärelle ja tuulen alapuolelle. Et ehkä siinä asetalla pyrittiin just sitä, että on enemmän syöttikalaa, joka tuuli painaa sinne. Tai että kokeillaan vähän jotain muuta, koska siellä on kuitenkin aika monta kalaa vielä kortilla, mitkä pitää parantaa sieltä alemmasta päästä. Nyt meillä on niinku vaihtoehdot se, että mennään takaisin siihen heittää. Hakataan päätä seinään siinä, mutta sitten meillä tiedetään, että siitä on mahdollisuus se parannus tehdä. Tai sitten sinne ulos. Mistään huluviikkenistä tai mistään tuolta, niin me ei saada. Ei, ja nehän kävi ruotohakkaselle paskat. Ai hakkas. Ja sanoi, että me käytiin naulassa. No niin. Mä veikkaan, että me tarvitaan ainakin 2,40 senttis kortille, että meillä on mitään mahista olla, sanotaan top 3. Et sen pidemmälle me ei voida liukua kärjessä, koska muuten se tekee meidän elämän tosi vaikeaksi sitten. 2 vikaa päivää, niin eli 40 pitäisi saada ja kai joutuu sitten palaa takas sinne Lahteen, missä aloitettiin. Meillä on vielä toinen spotti, tuo vähän ulompaa, mutta se on vähän riski. Sielläkin joutuu etsiä sitä kalaa ja mä en tiedä, onko meillä aikaa siihen. Ei se helppoa. Ruote ei saanut kuin 4-5 aamulla siitä, eikä sen jälkeen yhtään mitään todennäköisesti. Kun on kurisannut ees taas. Joo. Karmi nyt onnistui siitä todennäköisesti hyvällä kalalla, kun se näytti isolta kalalta. Joo. Oli se ainakin yli 40. No oli. Shimano kalasteli tuossa, lähti menemään, niin sieltä tuli itse toinen kilpaileva vene, ei toki meidän veneitä, mutta tuli tuohon samalle paikalle, että ilmeisesti aika suosittu paikka tuossa noin, mutta mielenkiintoista nähdä, että saikohan ne tuosta kalaa sitten. Kyllä, siinä voi olla taustalla aika hyvää paikallista tietoa, kun on kuitenkin tutut vedet Mujusellekin. Mitä mieltä oot, Kukkis? Tammisaaresta tällaiseen kisaan. Paine on kova täällä kyllä. No ympäri vuoden. On kova paine. Joo, paljon käy kalamiehiä, mutta onhan täällä toki kaloja. No joo. Ja samahan tää on, tai se on kaikille sama. Niin, no mä oon vähän samaa mieltä, että joo, että kova paine täällä on ja joskus täällä tuli oltu paljon, mutta se on kaikille sama ja samalta viivalta lähdetään ja jotkut sit suoriutuu paremmin kuin toiset. Ja onhan täällä tilaa, alueita niin pyöriä, ei ole pakko hakkaa aina niitä samoja paikkoja, mitä kaikki kalastaa. Toiselle puolelle. Vittu, onko hauki? Hei, Vähän jotenkin semmoinen tatsi, että ne kölvit olisi tuossa
vähän niinku salmen suuaukolla, kun täältä päin tulee. En ollut ihan varma, mutta... Joo, kato, se tuli vielä perässä tuohon. Kato, hakkas oikein. Hieno kölvi tuli sieltä. Auto, kun oli iso. Sitten kun toimi se talo, niin... Oi, siinäkin oli. Mitä tässä tapahtuu? Koko päivän pidellä tässä niinku haistaa vaappua, ne on ollut melkein kiinni. Tai ihan mikä. Ai. Jani, sä oot ansainnut pizzan. Onko ansainnut pizzan? Oot. Kuusi. Otti samaan uistimeen kuin se 48. Vois sanoa, että niinku löytynyt päivä ottipeli. Aika urjaa touhua. Ei tässä yksi oksennuskalainen. Nyt mä rupeen peesaan. Mä tein parannettu nyt 14 senttiä. Sä pyysit 15. Paljon parannettiin? 14 senttiä. Oi. Huomenna voisi olla sun päivä. Joo. Kyllä se on heti kun tulee tähän heinään, mikä on tänne päin, mikä kasvaa vähän silleen puoliksi pintaan, niin on niinku ihan eri tavalla kala. Ensimmäinen etappi on saatu nyt päätökseen ja on ryhmäpuheluaika. Eli venekunnat kuulee, että mikä on päivän suurin kala ja miten pisteet jakaantuu. Team Westin 170 ja 37 suuri, ei parannuksia iltapäivänä. CVC 169 ja 40 senttiä. 180 ja 40 senttiä oli suurin. Team Okuma yhteistulos 175 ja ison kala edelleen 43 senttiä. Meillä yhteistulos 196 ja isoin kala se 45 senttiä. Team Garmin 196 niin ikään ja isoin kala 48. Aika kova. Komeeta. Siis niinku se meidän eka paikka, missä me oltiin. Ja siis paljon sitä ahventa niinku oli siinä. Siis saatiin plus kaijoissa. Niin ei niinku enää mihinkään. Ei mihinkään. Voiko se olla, kun ne hauet? Hauetta alkoi sitten. Ei mulla oikein saatu niinku mistään enää juonen päästä kiinni tässä loppupäällä. For us it was really tricky this perch. We know that, we don't know the area, we don't know anything, we just... We found a couple. Yeah, we found a couple and we get a lot of perch, but not the right size. Yeah. So we got a lot of 30s, like a lot, but yeah, we should find couple of over 40s, but only 140 and that was about it for today. But we fight really good all day long. Yeah, tomorrow's new day. Yeah, absolutely. Ai että, nyt negatiivista on se, että tästä on yksi suunta ja se on alaspäin ja se on huomenna kuhapäivä. Tunnetusti ei ole meidän bravuri, mutta haetaan torjuntavoitto ja haukipäivälle meillä on aika kova soppa keitettynä. Väitän, että haukipäivällä on kova soppa keitetty. Nyt lähdetään, meillä on pitkä matka. Joo. Meillä on pitkä matka majoitukseen. Nähdään 3. jaksossa. Team Garmin pyrkii jatkaa siitä, mihinkä jäi. Katsotaan, miten menee. Siellä on Garmin vetänyt kyllä tosi kovan tuloksen, että 48 senttinen isoin ahven. Ja Kyllä, onnittelut. joo, todella hienoa tekemistä. Tekemistä Tikkaselta ja Haavistolta. Tosi hienoa, että jotain ne iltapäivällä teki. Muutti jotain, että alkoi löytyi jonkun hienon paikan. Hyvin taisteltiin Saatiin muutama parannus, mutta ei sellaista, ei löydetty enää isompaa kalaa. Ei riittänyt tällä kertaa kuin 4 sijaa. Saisi olla. 4 sija taitaa olla ahvenpäivästä. Aletaan rakentaa sitten kuhapäivä huomenna. Joo, kuhapäivä. Katse kohti tulevaisuutta. Kyllä. Kuha. Toivottavasti kuha olisi Suomen purullaan.
huomenna saa painaa sit niinku 90 kuhan tauluun ja 5 semmoista yli 70. Joo, helposti. Helposti painetaan semmoiset tauluun. Ai helposti? Kyllä mä oon ihan varma. Katsotaan huomenna lounasta, miten me menee. Mä oon ihan varma tästä. Sekään mulla. Todella kova ahvenpäivä. Maaginen 40 sentin raja rikkoutui peräti 7 kertaa. Garmin ja Ruoto päätyivät samaan tulokseen. Tasasenteissä suurin kala ratkaisee, joten voitto menee ansaitusti Garminille. Jokaisen päivän voittaja saa 6 pistettä ja suurimmasta kalasta tulee 1 lisäpiste. Garmin johtaa siis 7 pisteellä ja heillä on nyt hyvät lähtökohdat seuraavaan päivään.